No niin, tervetuloa tähän ylläri-bylläri Q&A-videoon. Katsotaanpa, kuka täällä on ensimmäisenä kysynyt jotain. Oulis. Katsotaan, mitä avaa chatti, mitä hän on kysynyt. Miksi aloitit vloggaa? No tämähän on nytten niin vanha kysymys, mutta sanotaan näin lyhyesti, että mä luulin, että mulla olisi jotain asiaa. Ja mä muutenkin tykkäsin tehdä tätä hommaa ja näin poispäin. Tai luulisin, että olisin tykännyt, että mä olisin hyvä tässä. Ja nyt tässä melkein kolme vuotta myöhemmin, niin oon sitä mieltä, että tää on just hyvä juttu mulle. Riittikö? Sitten Mikael kysyy jotain. Mielipide, Nalle Puh. No, Nalle Puh on ihan kiva. On lukenut sitä lapsena, se on ihan jees. Ei mulla oikein mielipidettä muuta, että se on ihan mukava sarjakuva. Ja terve taas. Seuraavana Anni Holoppa kysyy, mitäs hän kysyy. Minkä ikäinen oot? Mä oon 35. Mikä on sun lempiruoka? No se on edelleen se lasagne, koska mä tykkään syödä. Joo. Sitten nimimerkki, mitä yleensä tulee tuota hanurista, eli paska, kysyy. Teetkö joskus haastevideon? PS, pääsenkö tää kysymys videolle? No, kyllä mä varmaan joskus niitä haastevideoita taas teen. Ja pääsin videolle tämän sun kysymyksensi, herra alapään tuotos. Eli paska. Miksi kun mä tein sen habanero-haasteen, niin mulla oli 2 päivää maha kipeä. Niin mä oon vähän miettinyt, että kannattaako mun tehdä, että tuleeko mulle jotain vatsaa. Ongelmia, mutta katsotaan nyt. Ehkä niitä tulee, katsotaan. Sitten vanha herra Toni Emeli kysyy. Kuunnelkaa hänen seksikästä ääntään, hän on nimittäin flunssassa. Vai et äsken, milloin Tonni spessu? Jaa, sen kun tietäis. Ja mitä suunnitelmia tälle vuodelle? Mä en oo ees Toni miettinyt oikeesti, mitä suunnitelmia. Pitäisikö mun tehdä joku lista ja yrittää toteuttaa? Mä oon kyllä ennenkään tehnyt sellaisia, että... Ja sori, ette kuulleet herran seksikästä ääntä. Mutta herran seksikkään äänen pystyy kuuntelemaan Tonin omalta kanavalta, Toni Emeli. Koska hän on flunssassa ja hän on armeijassa. Naiset, ottakaa yhteyttä. Mister MR... Onko tää M. Rasane? Ehkä. Ootko neitsyt? No en oo neitsyt. On kyllä harrastanut. Jaha. Onks muijaa kierroksessa? No ei ole. Koska aiot tehdä lapsia? En välttämättä koskaan. Kuka ärsyttävin kommentoi sun kanavalla ja miksi? Kaikki on ihan mukavia. Joo, no en mä tiedä. Ärsyttäviä kommentoijia. No, yleensä sellaiset on vähän ärsyttäviä kommentteja, jotka niinku tyyliin pistää, hei, kato mikä läski, hei, jolla ei todellakaan aivotoiminta, niinku, jolla on tuo aivotoiminta niinku mallia nolla, jotka keksii vaan tollasia. Niinku, esimerkiksi kunnon vittuilu, ehkä, saattaisi olla ihan positiivista, jos osais sen, mutta ei, kun, hei, kato vielä. Läski, hei. Joo, tai sitten niinkun suoranainen niinkun, että tapaa itsestä tai vastaavaa. Mulla nyt ei oikein ole mitään niinkun kovin hyvää niinkun antaa mitään sellaista niinkun esimerkkiä. Mut joo, seuraava. Emilille, mitä hän kysyy. Koska tulet pizzakulmaan? Voi nyt En tuu koskaan.
jos te kysytte vielä. Hasse Kuskinen. Jaha. Puhelinnumero, olen sinkkuäiti. Mielipide Juha Sipilä. Mä en anna mun numerooni. Ja jotkut on ilmeisesti saanut sen jostain. Älkää soitelko, mä en vastaa. Mä en muutenkaan vastaa omutoihin numeroihin. Mulla on Fonecta Finder. Jos ei näy nimeä, niin mä en vastaa. Ja Juha Sipilä, no, sähän on täys mulkku. Ainakin mun mielestä. Onko tämä nyt sitten vihapuhetta, en tiedä. Sitten Hasse Kuskinen. Teijo. No, olen juuri tekemässä. Miikka kysyy. Oletko koskaan käyttänyt tai kokeillut nikotiinituotteita? Hyvä kysymys. Mä en ole koskaan polttanut tupakkaa, en ole koskaan käyttänyt nuuskaa, enkä suosittele kenenkään käyttävän, koska ne on aika perseestä. 3 kertaa vai 2 kertaa mä oon maistanut sikaria, mutta se on sen takia, kun kaverit on saanut lapsia. Niin, sitten ne on ollut niin kuin noi varpajaiset. Mutta sinänsä mä en laske sitä tupakaksi itse, vaikka samaa shaissahan se periaatteessa on, mutta mä en vaan laske sinä. Joten älä siis tupruttele tai pistä sitä nyyttiä tonne jutilaa ylänurkkaa. Älkää tehkö sitä. Mutta jos haluat tehdä sen, niin se on sun oma valinta. Mä en ala enempää jeesustelemaan tässä. Sitten Aleksi. Tähän Aleksilla asiaa. Mitä sä kadut eniten elämäsi aikana ja mitä olisit tehnyt toisin? Ehkä mä kadun kaikista ensin sitä, että mä en opiskellut kunnolla niin kuin ala-asteella. No ja 7-luokalla. En tiedä missä mä olisin tänä päivänä, jos mä olisin oikeasti opiskellut kunnolla. Ja mitä mä olisin tehnyt, olisin opiskellut sen kunnolla tosiaan. Joo. Opiskelkaa ihmiset, vaikka mä oon sanonut tän jo 1 000 000 kertaa, mutta menkää sinne. Tai opiskelkaa siellä koulussa ja menestykää ja näin poispäin. Vaikka jos joku haluttu kuuteta nörtiksi tai sun muuks, niin katsotaan 20 vuotta, niin se joka haukkuu sun nörtillä ajaa jollain tyyliin vanhalla Toyotalla, ja sä naurat ja meet varmaan jollain Mersulla tai jollain Bemarilla ohitte ja sanot sitä tyhmäksi vaikka. No ei tyhmäksi, ei saa haukkua ketään. Ei saa haukkua ketään. Mutta nyt vähän musta enää, mihinkä piti vastata. No anyway, mennään eteenpäin. Venla, täältä taisi tulla aika monta kysymystä. Mikä on sun lempiväri ja lempiruoka? Oot paras bus. Aha. Ja sit vielä, kun on saanut tubettaa ja... mikä on sun parhain muisto ala-asteelta? Ja monta siinä tuli niin paljon kysymyksiä. Ootakas, täytyy tarkastaa tää videolta. Venla, niin mun... lempibiisi tällä hetkellä on... anteeksi, yskävä. Mun lempibiisi tällä hetkellä on Pate Mustajärven Vatanen. Se on tullut vuonna 2015, mutta nyt mä vasta oon löytänyt sen. Mun lempiväri on musta ja tumman sininen, koska mä tykkään liikkua vähän tummemmissa vaatteissa, joo. Mun lempiruoka tosiaan oli se lasagne ja kiitoksia. Koitan olla tämmönen, mitä mä olen. Mä en tiedä... kysyksi milloin mä aloin tubettaa? Mä aloin tubettaa tuossa 2014 muistaakseni. Itse asiassa tässä kuussa kohta, se on 3 vuotis
hääpäivä, no ei ole, vaan synttäripäivä. Sä kysyit multa, mikä on mun paras muisto ala-asteelta. Täytyy oikeesti miettiä tätä, mutta varmaan ne kaikki jalkapallopelit, mitä me heitettiin mun kavereiden kanssa sun muuta niin kuin välitunneilla. Se oli mun mielestä ihan hauskaa. Ei mun oikeastaan tähän hätään tuu mitään mieleen. Itse asiassa Venla, mä voisin vaikka tehdä tästä videon parhaimmat muistot ala-asteelta. Mä mietin vähän tätä asiaa. Ja sitten jatketaan taas. Venla kysyy vielä. Voitko reagoida Markuksen ja Martinuksen biisiin Without You, siihen musiikkivideoon? Ja voit saada mut takas snapissa, koska miksei? Onko sulla ikinä ollut lemmikki, jos on mikä ja... Meillä on kaksi tiivispaneelia. Juusa Pella. Ja mikä puhelin sulla muuten on? Samsung Galaxy S5. Oot paras. Kiitoksia. Voin addaa sut kyllä. Ainakin tämän perusteella. Jes. Mä katson vielä videolta, mitä kaikkea sä kysyit multa, niin mun täytyy palata asiaan vielä. Niin, mitä tulee siihen Martin ja Martinuksen musiikkivideon reagointiin, niin voin mä sen tehdä, mutta kun mulla ei ole editointiohjelma niin hyvä, että mä saisin mun lärvin sinne johonkin nurkkaan, että mun täytyy varmaan katsoa sitä ja kertoa teille, mitä mä oon sitä mieltä. Joten laittakaa tälle videolle, jos se riittäisi, semmonen, että mä sitten vaan välillä sanon, että ei hyvää päivää tai jotain vastaavaa, koska mulla tosiaan ei ole mitkään maailman parhaat editointivehkeet, että en ole tämmönen paras niin kuin editoija, kuten olette varmaan huomanneet. Mä enemmän tähän puheeseen ja laatuun niin kuin panostan. Jotkut panostaa editointi, jotkut panostaa puhumiseen. Mä teen tätä nyt ainakin toistaiseksi, koska mulla ei ole muuta vaihtoehtoa. Håkan Gerlander kysyy, toivottavasti tää meni oikein. Lempijoukkueesi jääkiekossa ja mitä pelejä pelaat tietokoneella olet pelannut? No, mun lempijoukkueeni jääkiekossa on, niin kun puhutaan vaikka nyt meistä kotimaisesta liigasta, niin mulla on kaksi. Koska mä asun Hämeenkoskella. Ja me ollaan Lahden lähellä, niin totta kai Lahden peli kans. Ja sitten TPS, Iggy, funny. Ei oo sellaista, mun sydän sykkii turkoosia ja myös mustavalkoista. Mä oon vähän tämmönen omituinen ihminen siinä suhteessa. Ja Amerikan NHL:stä, niin jostain syystä Colorado Avalanche on aina ollut mulle se joukkue. Se ei enää välttämättä ole se maailman paras joukkue varmaan NHL, mutta kuitenkin aina lämmittää, jos se voittaa. Joo. Ja mitä pelejä pelaat tietokoneella olet pelannut? Tällä hetkellä mä en juuri pelaa mitään, koska mulla on tuo läppäri. Ja sillä ei hirveästi pelailla muuta kuin jotain pikkupelejä joskus. Mä tykkäsin pelata, tiedätkö, NHL, silloin kun se oli vielä tietokoneella. Ja sitten tietysti räiskintäpelejä. Mä oon pelannut kaikki kolme Max Payneä läpi. Ne on ihan täyttä kultaa. Pelatkaa sitä ekaa, se on ihan tosi hyvä peli. Mitähän muuta mä oon pelannut? Mä oon pelannut niin paljon kaikenlaista, että siitäkin voisi tehdä oman videon. Mutta kiitos Håkan Gerlander sun kysymyksistä. Se oli oikein itse asiassa mukava vastata tällaiseen kysymykseen. Kiitoksia. Ja toivottavasti tää niinku tyydytti sun tarpeet tältä saralta. Miksi mä sanoin noin? Ihan hirveetä. Anteeksi. Ja sitten Vähnä kysyy. Katsotaas. MP Kanan siivet. Ihan törkeä hyviä. Siis ihan 5/5, jos on tulisia. Ei liian tulisia. Mä tykkään syödä niitä. Ne kaupan, mitähän ne tulisiivet oli, ne vähän oli, ei ollut niin tulisia, mä vähän pettyin. Mutta anyway, aina ei voi voittaa. Sitten Mr.
M. Rasanne kysyy taas vissiin jotain. Ootko homo? Hyvinkin hyvä kysymys. Kun näinä aikoina. Olenko homo? No, en ole homo. Mutta mitä sitten, vaikka jos olisinkin? Mun mielestä homoudessa ei ole mitään väärää. Jos tykkää toisesta ihmisestä, joka sattuu olemaan samaa sukupuolta, niin mitä sitten? Mä en näe siinä mitään väärää, että kaksi miestä voisi rakastaa tai kaksi naista rakastaa toisiaan. Tää on vaan mun mielipide. Sitten Lauri S. Tää ei ole mikään kysymys, mutta oot hyvä YouTube, että aina positiivilla fiiliksillä, respect. Kiitoksia tosi paljon, tää en tiedäkään kuinka paljon tää merkkaa mulle. Tosiaan, siinä oli ne kysymykset. Kysymyksiä oli paljon, kiitos kaikille kysyjille. Itse asiassa tuli niin paljon, että niitä ei kaikkea pystynyt tähän videolle ottamaan, koska osa nyt oli niin omituisia ja vähän niinku arveluttavia kysymyksiä, että en halunnut ottaa niitä videolle. Mutta tällaista tämä on. Välillä sun kysymykseksi tulee ja välillä ei. Joten olkaapa ten hyvä. Onkaan toi edes sana. No kuitenkin. Kiitoksia, että olet tänne asti katsonut tämän videon. Toivottavasti olet tykännyt. Pistä tykkää sinne. Voit myös kommentoida tätä videoa. Ja sitten, jos olet uusi katsoja, niin siellä on se tilausnappi. Voit tilata tämän kanavan ja sitten sen pienen kellon muotoisen klikkaat siitä, niin aina tiedät, milloin mulle tulee video. Ja sitten tietysti, jos sulla on kavereita, toivottavasti sulla on, niin kuin mulla, niin kylmät opettajat haluavat vaan tilata kanavan, siis jakaa sun kavereille tämän videon siis, joo. Mikäs perverssi päivä tänään oikein on? En tiedä. No kuitenkin. Ei mulla taas sitten muuta. Me nähdään itse asiassa huomenna. Huomenna on spessupäivä. Mä kerron miksi huomenna. Spesiaali. Yes. Mut ei mulla muuta. Se on moi. Pff. Pff.